tämän arkkitehtuurikuvan kaappauksen laittokin tuohon kokouskutsuun ja sosiaalisen median mainospostauksiin tästä tilaisuudesta. Ja ajattelin, että tämä on sellainen hyvä korkea taso, missä voisi lähteä vähän taustottaa, että mistä on kyse. Lopulta menemme siis kahvitaukotyyliin, niin hyvin tarkasti yhteen tiettyyn ominaisuuteen teknisesti syvälle, mutta lähdetään isosta kuvasta ja ymmärretään, että miksi tällä on väliä, miksi mennään tähän sisään, niin Delta Lakehän on nyt tullut datan käsittelyssä aika melkein jopa de facto standardiksi viime vuosina siihen, että mihin formaattiin sitä dataa haluaa tallentaa, jos Datajärvessä tai Datajärven kanssa tekee hommia, ja varsinkin jos Databricksin kanssa sitä dataa puljaa, niin sitten tuo tuntuu olevan se oletusarvoinen formaatti. Ja Databrickshän niin kuin tässäkin kyseisessä blogipostauksessa, mistä tämä kuva siis on peräisin, niin arkkitehtuurikuva näyttää täältä, eli meillä on pronssi, hopea ja kultakerrokset, joihin kaikki Delta Lake-formaatissa tallennetaan dataa. Ja jos me luetaan nyt Azuren kontekstissa sitä dataa, sitten tulee IoT-hubiin tai Event-hubiin ja luetaan sitten Databricks-klusterilla sitä siitä sisään, niin siitä me saadaan kätevästi tallennettua heti se raakadata tuohon pronssikerrokseen haluttuun formaattiin. Mutta nyt se mielenkiintoisempi kysymys, jota tässä tarkoitus lähteä selvittämään, on se, että no mitä jos meille tulee se eräajopohjaisesti, niin meidän kaikki integraatiothan on historiallisesti Azuressa tehty datafaktorilla. Niin miten me saadaan se datafaktorilla suoraan tuonne haluttuun formaattiin, vai saadaanko, niin lähdetään sitä tuossa selvittämään. Ja tietysti tarkoittaa sitä, että datafaktorin käyttöliittymä auki, ja yksi syy, miksi otin tämän ominaisuuden, päätin nostaa kahvihetkeä esiin, niin on se, että tänne tuli nyt vähän uusia ominaisuuksia tuossa viime kuun lopussa. Tämä Delta Lake-tuki ei sinänsä ole uusi ominaisuus ollut olemassa datafaktorissa jonkun aikaa, mutta myöskin päätin nostaa sen takia esiin, että jos tätä ei ole käyttänyt, niin se miten tämä toimii, niin saattaa olla hieman yllättävä, niin ehkä kätevä katsoa tässä yhdessä, että miten tämä toimii. Eli lähdetään tekemään uutta pipelinea ja annetaan tälle nimeksi vaikka Delta Lake Coffee Break. Kivasti rimmaa, niin mennään tuolla. Ja sitten otetaan vähän dataa, ja tämä meidän skenaario voisi olla sellainen, että meillä olisi joku oman konesalin tietolähde, vaikkapa se SQL-serveri. Mulla ei nyt SQL-serveri tässä demossa ole, vaan Azure SQL-tietokanta, jossa mulla on itse asiassa tuossa source-datasetti jo määritelty datafaktorissa, niin ei ehkä käytä siihen aikaan. Voidaan todeta, että siellä on tällainen yksinkertainen taulu, jolla voidaan sitten tätä hommaa demonstroida. Ja niin kuin kaikki hyviin demoihin kuuluu, niin demo-efekti pitää olla aina niissä. Ja tässä se rakentuu sillä tavalla, että mulla on serverless SQL tuolla, niin kestää varmasti ensimmäisen kyselyn kanssa hetken aikaa, että se saadaan tuolta hereille, mutta ehkä meillä kohta datat sitten siirtyy. Ja sitten se, mikä meitä oikeasti kiinnostaa, niin mitäs tämä sinkkipuoli, eli tehdään tänne nyt tämä konnektori sitten nollasta. Eli täällä on niinku nimenomaan sitten Delta Lakeen oma datasettityyppinsä, ja jo tuosta nimestä niinku rupeaa heräämään varmaan kysymyksiä, että minkä takia se on niinku Azure Databricks Delta Lake, että mitä niin kuin hyvä Delta Lake on alun perin niin kuin Databricksin open source formaatti, mutta mitä tekemistä sillä on tämän kanssa. Ja, täältä tulikin nyt toi preview data, että meidän datasetti mitä lähdetään lataamaan, niin on tuon näköinen. Ja laitetaanpa tälle nyt tollainen nimi sitten tälle kyseiselle datasetille, ja sitten tehdään täältä uusi linkitetty palvelu.
Niin tässä nyt rupeaa ehkä ymmärtämään ja huomaamaan sitä, että miksi se on Databricks Delta Lake. Eli jostain syystä tämä nyt niin kuin tämä Data Factory haluaa käyttää kuitenkin Databricksia täällä. Eli täällä nyt konfataan nämä Databricks-yhteydet kuntoon. Ja by the way, mä mainitsin tuossa alussa, että tähän tuli niitä uusia ominaisuuksia, niin täällä tosiaan on niin kuin pystyy käyttämään niin kuin Manage Identity ja User Assigned Manage Identity. Tänä päivänä niin ne on ne uudet ominaisuudet. Mä voin niitä demota vaikkapa joku toinen kerta, mutta katsotaanpas tämä Delta Lake-tuki nyt. Me otetaan tuolta haluttu Azure-tilaus ja sitten tiputetaan mun access tokeni tuohon, niin saadaan sitten mun klusteri. Eli mä oon tuonne Databricksin puolelle luonut jo klusterin, joka on päällä, niin että mä säästän pikkasen aikaa. Eli täällä nähdään, että mulla on tällainen Delta Lake-niminen klusteri olemassa. Eli tuota käytetään sitten tavalla tai toisella tässä ilmeisestikin tuota compute, ja sitten tietysti aivan normaalisti kokeillaan ensiksi yhteys toimii ja sitten sen jälkeen lähdetään luomaan tuo linkitettyä palvelua. Eli nyt meillä on Databricks sitten jostain syystä linkitettynä palveluna tässä käytössä. Ja tuo kun on luotu, niin sitten me päästään täältä myöskin valitsemaan. Eli meillä on, voisi ehkä tuosta näyttää vielä, mitä mut löytyy täällä Databricksin puolelta, niin mä oon tänne luonut siis jo valmiiksi. Täältä löytyy tällainen Culture-niminen taulu tuolta default databaseista, niin laitetaan ne datat sinne, koska olen sen sinne luonut, koska haluan määritellä itse, että mihin tämä kyseinen taulu mun data lakeissa tallennetaan. Sellainen löytyy ja myöskin sinne veivataan sitten noin datat sisään, niin tällä tavalla niin kuin pääsee nyt tätä konnektoria sitten käyttämään. Ja katsotaan, kun toitosta menee läpi, niin sitten meillä alkaa olla tämä lähes valmis tämä meidän pipeline. Ja sitten jos me yritetään tuosta vetää publish, niin katsotaan, mitä tapahtuu. Eli meneekö sujuvasti läpi, niin ei mene. Eli toi integration runtime, niin tosiaan edelleen tukee vaan tiettyjä tiedostoformaatteja, mistä dataa pystyy sillä transformoimaan. Ja Delta Lake ei ole yksi niistä formaateista. Eli tässä rupeaa nyt muodostumaan se kuva, että ilmeisesti sitä Databricks clusteria sitten käytetään siihen, että se data siihen Delta Lake-formaattiin saadaan, jollain varmaan sellainen oli ajatuksena ennen tätä, kun kunfattiin sitä, mutta tuossa se ajatus ehkä vahvistuu. Mutta jos me nyt laitetaan toi staging tuonne päälle niin kuin pyydettiin, niin laitetaan tuohon vähän lisää tilaa, niin otetaan tuosta toi mun storage accountti, ja sinne mä oon tehnytkin Delta Lake staging-nimisen kansion. Ja täällä on näköjään jotain vanhoja häntiä jo olemassa, niin mä voisin tehdä silleen, että otetaan tuosta Azure-portaali auki ja katsotaan tämä meidän kansio. Eli täällä on tosiaan jotain vanhoja häntiä, niin lähdetään puhtaalta pöydältä, eli otetaan toi tyhjäksi, niin nähdään, että mitä tapahtuu. Ja otetaan tämä hakemisto nyt tähän niin kuin staging-alueeksi. Noin. Eli joudumme stageaamaan noi filet, ja tässä on vaihtoehtona myös sit tietysti kompressio ihan normaalisti. Ja sitten jos pistetään homma vielä ajoon, niin publishataanpa ensiksi. Saadaan tämä sitten hetken päästä tuohon
tuohon tuota ajoon, niin nähdään sitten konkreettisesti, että miten tämä oikeasti toimii, tämä Data Factoryn Delta Lake-tuki. Noin. Yes. Hyvä. Ja sitten voidaan triggeroida toi pipeline tuosta. Eli se, miltä tämä nyt niin Confoxen puolesta näyttää, niin se tuonne Delta Lake Staging kansi on sen niin kuin stagettaisi meille sen datan, ja tuotta, jos me mennään nyt tänne kansioon sitten katsomaan, mitä tuota tapahtuu. Tämä lähti täältä ajoon. Joo, niin nyt tänne tuota, muodostui sitten alikansio Databricks Delta Lake Import Command, ja näköjään tekstitiedostoksi oletusarvoisesti tuon tuota, kääntää, eli toi on niin kuin, tuota, CSV-muodossa tuo data tässä vaiheessa käytännössä, ja sitten tuota, mehän voitaisiin tietysti tässä vaiheessa, kohta kun toi menee läpi, niin katsoa vielä tuolta Databricksin puolelta, että miltä se näyttää siellä, että miten tuo data käsitellään, mutta kyllä tuossa aika vahva epäilys tosiaan nyt siitä sitten niin kuin muodostuu, että josko se Databricks nyt sitten oikeasti lukee tuon tekstitiedoston tuosta sisään sinne ja konvertoi sen Delta Lake-formaattiin, että onko se niin kuin mitä tässä oikeasti sitten tapahtuupi. Noin, toi meni läpi. Ja sitten, jos täällä katsotaan, mitä tapahtuu, niin meidän tiedosto hävisi. Eli tota, se tosiaan stagingin näköjään toimii silleen, että kivasti tuhoutuu tuo meidän tiedostoon sitten sieltä saman tien, kun seuraava vaihe on mennyt onnistuneesti läpi. Mutta täältä puolelta, jos me halutaan katsoa hommia, niin mennäänpä tuonne Data Lake. Ja sitten voitaisiin katsoa vaikkapa, Driver Logeistahan näkee aika hyvin kaiken, niin täältähän me voidaan vähän katsoa sitten, että mitä täällä tapahtuu. Eli täällä niinku selkeästi rupeaa jo näkemään, että tässä se niinku tuohon Delta Logi, Transaction Logiin kirjoittelee tuota asioita, että se on selkeästi niinku siellä prosessoinut nuo datat, ja katsotaan vielä oikeastaan viimeistään tuossa meillä on se kriittinen olennainen rivi, eli tämä on nimenomaan sen kyseisen meidän ajon uniikki ID nyt sitten tuolta hakemistossa, eli tuossa initialisoidaan käytännössä se, että käydään hakemassa sitten seuraavaksi tuota, tekstitiedosta tästä kyseisestä hakemistosta, eli matchaa tuohon, eli toi sitten Databricksille käytetään suojataan sisään, eli toimii nyt sitten juurikin tuolla tavalla, ja jos mennään takaisin vielä tähän arkkitehtuurikuvaan, niin voidaan todeta, että sitten käytännössä Data Factory käyttäjästä, hän tulee vähän niin kuin sellainen oma, vielä sellainen staging-alue periaatteessa, johon hetkellisesti ne taulut ladataan ennen kuin saadaan tuonne pronssikerrokseen, mutta positiivista on se, että saadaan Delta Lake-formaattiin, mutta tota, tietysti harmi, ettei Integration Runtimella suoraan natiivisti, vaan sitten Databricksia käytännössä käytetään siinä välissä konvertoimaan tuo data. Niin tuolla tavalla toimii. Tässä oli lyhyesti tämä, mitä ajattelin esitellä tänään tästä. Oliko tästä kysymyksiä tai kommentteja?